Moi, tänään mä teen videon, sit mä esittelen mun iPhonein kuoret. Ja mulla ei oo siis niitä ihan hirveästi, koska yleensä ne, mitä mä oon kattonut ne videot, niin siellähän niillä on jotain yli 20-30 kuorta, mutta mulla on vaan jotain 7 tai jotain sinne päin, mutta mulla on siis iPhone 5S. Ja aloitetaan. Mun ekat kuoret, mitkä mä oon saanut, mä siis näytän nää järjestykset, mitkä mä oon saanut. Ekat on tällaiset. Nää heijastuu vähän tot läpi, jos näette, koska nää on tekkikuoret. Eli nää on tosi kestävät kuoret. Nää on tällaista hirveän kovat, vaikeat saada pois. Tällaiset. Sitten mä oon saanut tällaiset. Nää mä oon saanut mun äidiltä, kun se antoi nää mulle. Mä oon saanut nää siltä. Nää on mennyt jo vähän rikki. Nämä täältä, mutta se ei haittaa. Sitten on nääkin mä oon saanut mun äidiltä. Nää on sitten silleen, nää menee tälle hauskasti ja ne saa sitten tälleen pidettyä näin. Niitä saa pidettyä tälle. Tällaiset kivat, sit siellä on tällaisia niinku tänne saa pistettyä. Tänne saa pistettyä niinku rahaa ja sitten tähän saa kortteja. Silleen tällaiset on hauska, että tästä on lähtenyt timanttiin. Mutta sekään ei haittaa. Sitten taas kerran. Nää on saanut myös mun äidiltä. Nää on tällaiset, niistä lähtee tää irti. Nää kuuluu siis pistää tällaisella hassulla tavalla. Aika monimutkaiset. Siis tällaiset. Ja ne pistää tälleen yhteen. Se lukee jotain, mä en kyllä tiedä mitä. Jotain tollaista. Sitten on tällaiset kaktuskuoret. Nää on ihan hauskat. Nää on tällaiset pehmeät materiaalia. Tällaista löllömateriaalia. Tällaista. Näin. Mä oon miettinyt muuten välillä, miksi täällä on tällaiset neliöt, mutta jostain johtuu. Mut pistäkää kommentteihin, jos tiedätte, koska mulla ei ole mitään hajua siitä. Sitten mä oon ostanut tällaiset, nää on ihan kivat. Tän mä oon myös ostanut aika lähiaikoin silleen, että ei ole hirveän kauaa. Niissä liikkuu jotain tällaista glitteriä tai näitä. Sitten on tällaisia pieniä tähtiä. Jos näette. Hauska. Ja vikana, nääkin mä oon ostanut aika lähiaikana. Nää on tällaiset, nää on kivat. Nää on tällaiset sateenkaarikuoret. Niissä, no siis tällaiset, ne menee aika paljon yli, mutta nää ei mene hirveästi yli mun mielestä. Näissä ei ole sellaista näitä neljöitä. Mutta siis jos oikeasti tiedätte, niin pistäkää kommentteihin. Jos tiedätte, miksi nämä neljöt on täällä. Nää. No, kuitenkin. Sitten tällaiset. Siinä oli mun kaikki kuoret. Niitä oli kyllä aika vähän, että ei ole nyt. Niitä kerääntyy varmaan lisää. Ja nähdään ensi videossa. Se on